mikä voisi olla tai mikä on ollut sinun niin kuin ennätyskuukausi? Paljonko sieltä AdSenseista pamahtaa sinne tilille, että nyt meni jumalauta, tämä oli kaikkien aikojen kuukausi? Mun kaikkien aikojen kuukausi on ollut yli 10 000 kuussa. Herran jumala. Mutta se vaati kyllä aika kovasti duunia. Joo. Mä ihan tarkoituksella koitin siis sitä, että mä teen 5 videota viikossa ja painan niin kuin sisältöä kunnolla. Ville Mäkipäätä. Kyllä. Tervetuloa. Kiitoksia oikein paljon. Aivan mahtavaa saada sinut tänne. Kiva olla täällä. Hei, sinä oot teologian tohtori, sinä oot psykologi, tulevan vuoden järvenpääläinen, Kyllä. tubettaja, kissanomistaja, ihan mahtavaa. Joo. Onko sinun tiedonjano loputon? Ainakaan vielä ei ole tullut rajaa vastaan. Ja kyllä mä tunnistan semmoisen jatkumon ihan niin kuin koulusta tähän päivään asti. Että mä oon ollut se nörtti luokassa, joka haluaa oikeasti niin kuin opiskella ja opetella asioita. Ja siis silleen vapaa-ajallakin lukenut aina kaikkea. Ja se on jatkunut ihan tähän päivään asti. Että kyllä mulla on joku semmoinen sairas addiktio tietoon ja opiskeluun ja semmoiseen on. Mutta se on kiva, että sinä jaat sitä meille kaikille. Sitä sinun tiedonjanoa nimittäin. Sulla on siis YouTube-kanava ja sulla on siellä yli 200 000 seuraajaa. Joo. Saattaa olla yli 300 000, kun tämä jakso tulee ulos. Mistä se on lähtenyt liikkeelle? Se lähti liikkeelle ihan harrastuspohjalta. 2015 mä olin just aloittanut tekemään väitöskirjaa teologiassa. Ja mä olin samoihin aikoihin huomannut tällaisen ilmiön kuin tubettaminen tai YouTube. Siis mä olin toki tiennyt, että semmoinen alusta on olemassa kuin YouTube, mutta se, että ihmiset tekee siinä niin kuin säännöllisesti omasta elämästään sisältöä. Se on nyt 2005. 2015. 15, joo. 2005 YouTube alkoi. Joo. No 2015 tämä tapahtui. niin. Ja esimerkiksi Edspeaks oli semmoinen ensimmäisiä tubettajia, mitä mä löysin. Ja mä jotenkin kiehtoi se ilmiö, että kuka tahansa voi tehdä tänne mitä tahansa. Joo. Ja sitten mä seurasin enkunkielisiä niin kuin tietokanavia. Esim. Tällainen kuin Vlog Brothers, jota pitää John ja Hank Green. Ja sitten niillä on myös semmoisia Crash Course niin kuin opetuskanavia. Esimerkiksi Crash Course Psychology, missä ne käy läpi psykologiaa eri teemoja. Ja musta ne oli niin kuin tosi inspiroivia. Ja mä ajattelin, että suomeksi pitäisi saada niin kuin tietosisältöä. Ja siitä se idea lähti. Oikeastaan niin kuin tosi matalalla kynnyksellä mä lähdin vaan kokeilemaan. Ja ekat 2 vuotta mä todella niin kuin tein vähän kaikenlaista. Kokeilin vaan. Oliko se niin kuin silloin jo tietosisältöä vai oliko se jotain muunlaista? Se oli sitä, mutta oli se muutakin. Mun toinen video oli kyllä jo niin kuin psykologiaa käsittelyä. Mä esittelin siinä muutamia tällaisia kognitiivisia vinoumia, jotka vaikuttaa ihmismielessä. Et se oli kyllä ehkä jo sitä niin kuin hardcore-tietosisältöä. Mutta aika syvään päähän mennään. Sitten välillä tuli jotakin matkavideoita tai mä kokeilin jopa jotakin sketsejä tai jopa jotain, niin kuin, että syön kaikki Friends and Burgersin hampurilaiset tällaisia. Et se oli kyllä ihan sellaista kokeilua se alku. Mutta sitten se on niin kuin vakiintunut pikkuhiljaa ja mä huomaan, että mitä enemmän se oma formaatti ja tekeminen on vakiintunut, niin sitä enemmän sitä yleisöä on sitten ruvennut myös tulemaan. Siis mielenkiintoinen juttu tuo, että sä oot lähtenyt niin vähän kokeilemaan kaikenlaista, että sekä vähän varmaan sillä kulmalla, että mikä niin lähtee vetää, mikä ihmisiä kiinnostaa, mutta myös mikä itseä kiinnostaa. Myös se, että mitä itse haluaa tehdä, just näin. On varmaan pari erilaista koulukuntaa, että toiset miettii sen niin kuin tosi tarkkaan, mitä ne haluaa tehdä ja brändää ja kaiken, ja sitten ne rupeaa vasta tekemään, mutta mulla se on ollut enemmän niin kuin tekemisen kautta muotoutuvaa. Se ehkä kuvaa mun tekemistä muutenkin elämässä, että se on mulle luontevampi tapa lähestyä juttuja. Eikä siihen varmasti ole nimenomaan oikea eikä väärää tapaa, että miten se pitäisi lähteä tekemään, mutta itsekin koen monesti nuo asiat niin, että kunhan lähtee tekemään. Se on niin kuin se ensimmäinen. Että yhdessä aikaisemmassa jaksossa oli semmoinen Gert Kenner, Gertille terveisiä, joka kertoi tämmöisen sanonnan, että hyvin suunniteltu on puoleksi pilattu. Siinä on viisautta. Siis usein kun on pyydetty kouluttaa vaikka tubesta tai jostakin sisällöntuotannosta, niin yleensä mulla just se pääviesti on ollut, että tee. Niin. Ja sitten jos sä mietit sitä, niin kun että jos sä haluat saada jonkun kanavan, jota ihmiset seuraa jatkuvasti ja jos on säännöllinen yleisö, niin eihän ne seuraa, jos sä teet sinne niin kuin säännöllisesti sisältöä. Ja sitten vielä nykyään algoritmien maailma on sillä aika raadollinen, että jos sä haluat pysyä pinnalla ja jos sä haluat, sun sisältö löydetään, niin sitä pitää tulla aika paljon. Ja toisaalta se taas korostaa sitä, että se sun tekeminen pitää olla semmoista, mitä sä oikeasti haluat tehdä, koska eihän kukaan jaksa 10 vuotta tehdä hirveätä määrää semmoista sisältöä, jota ei vaan oikeasti halua tehdä. Mutta tuo on ihan sama ihan työelämässäkin, että kuka haluaa olla sellaisessa työpaikassa,
jossa sieltä voi hyvin, Niinpä. vaikka se tienaisikin sieltä Niinpä. hyvin, että varmasti ihan sama kaikilla elämän osa-alueilla. Just näin. Me oli tänään tarkoitus mietiskellä vähän sosiaalisesta mediasta on vähän huono maine. Ja oikeastaan se varmaan lähtee siitä jo, että melkein internetillä on jo huono maine. Minä jonkun verran tuossa lueskelin erilaisia tutkimuksia ennen kuin tulit tänne. Sinusta inspiroituneena, koska tiedät, että luet paljon, niin minunkin piti ottaa vähän selvää, että mitä maailmalla tapahtuu. Ja sitten löytyi tämmöinen uutinen, jossa sanottiin, että sosiaalinen media aiheutti väkivaltaa, aiheutti tuommoisia niinku harkitsemattomia mielitekoja. Et ihan niinku tuommoista propagandatyyppistä uutisointuja ja tuommoisen niinku sosiaalisen median yhteyteen. Mitä sinä olet tuosta asiasta mieltä? Joo, mä tsekkasin kanssa sen uutisen. Pannaan se tähän johonkin. Tiedeuutisten kanssa kannattaa olla silleen varovainen, että usein niin ne otsikot, mitä tutkimuksesta väännetään, on aika paljon räväkämpiä ja kärjistävämpiä kuin mitä itse tutkimus antaa niin kuin ajatella asioista. Että kannattaa aina mennä sinne alkuperäisille lähteille ja katsoa, mitä siellä on niin kuin tarkalleen ottaen tutkittu, miten on jotakin vaikka väkivaltaisuutta mitattu, mikä on se otoskoko, mitä kaikkea niin kuin siellä on huomioitu. Mutta kyllä iso kuva nyt näyttää olevan se tällä hetkellä. No ensinnäkin tutkimus sosiaalisen median ja vaikka hyvinvoinnin ja mielenterveydellisistä suhteista on vielä aika uutta. Niin. Että sitä tutkimusta, vaikka sitä tulee tosi paljon, niin se on vielä semmoinen kenttä, joka ei ole vielä, meillä ei vielä kovin niin kuin varmoja totuuksia sieltä ole sanoa. Ja se vie niin kuin vähän kahteen eri suuntaan, että on selkeitä negatiivisia vaikutuksia tietynlaisella sosiaalisen median käytöllä. Esimerkiksi joku vaikka niin kuin sosiaalisen median ongelmakäyttö, että sä käytät sitä tosi paljon, monta tuntia päivässä, ja sitten se vie sun elämästä niin kuin muita asioita, terveitä elämäntyylejä ja kaikkea tämmöisiä, niin silloin on selkeä yhteys tiettyihin negatiivisiin juttuihin, vaikka masennusoireisiin, ahdistusoireisiin. Aivan, eli vähän sama asia ihan mikä tahansa addiktio, joka vie niin kuin sulta muita asioita pois. Puhutaan vaikka työaddiktiosta, niin sehän tarkoittaa jossain kohtaa sitä, että sinä niin teet sitä duunia, kun sinun pitäisi olla tekemässä jotakin muuta. Ja se on semmoinen aika ihan vaan matemaattinen tosiasia, että jos sä käytät 5 tuntia päivässä someen, niin se 5 tuntia on aina pois jostakin. Mutta toki somessa itsessäänkin on sellaisia piirteitä, jotka on vähän haastavia. Esimerkiksi vaikka somen käytöllä on kyllä selkeä yhteys niin kuin nuorten naisten ja tyttöjen syömishäiriöoireiluun ja ahdistusoireiluun. Mistä luulet se johtuva? Varmaan siellä taustalla on se somen sellainen niin kuin aika semmoinen ehkä ulkonäkökeskeinen pinnallinen kulttuuri, semmoinen, että jaetaan vaan niin kuin aina kun näytetään hyvältä ja ei jaeta mitään muuta. Kyllä. Vähän sama kuin jossakin mainonnalla voi joskus olla semmoinen sivuvaikutus, että jos kaikki ihmiset, joita sä näet joka puolella, näyttää ihan sairaan hyviltä ja laihoilta ja sliipatuilta ja Photoshopilla muokatuilta, filtteröidyltä, niin totta kai voi tulla semmoinen, niin kuin itse lähtee vertailemaan, että no onko mä nyt niin kuin onko mä normaali, kun mä en näytä tolta. Niin. Että se voi olla yksi semmoinen mekanismi siellä taustalla. Mutta sitten toi on tosi vaikeaa tutkimusta, koska sosiaalinen media myös muuttuu koko ajan. Että jos 2013 tehdään tutkimus, niin 2024 sosiaalinen media on jo ihan eri juttu. Totta. Että se on metodologisesti tosi hankalaa. Facebookkin vaikka 10 vuoden aikana se on joka vuosi vähän erilainen. Niin se, mitä me tutkitaan vaikka 2005, on ihan eri kuin 2015. Eli tavallaan on tosi vaikea, sitä tutkimusta on metodologisesti tosi vaikea tehdä. Ja sitten toinen on se, että kyllä niistä sosiaalisen median positiivista puolista ei taas sitten puhuta niin paljon. Eli usein julkisuudessa ja ihmisen mielessäkin on tämmöinen negatiivisuus vinooma, että me kiinnitetään huomiota negatiivisiin asioihin, ja sitten ne positiiviset puolet jää vähän niin kuin, niistä ei vaan puhuta niin paljon. Ja se on yksi syy, miksi minä halusin sinut tänne kutsua, koska mulla tulee sinun sisällöstä joka kerta semmoinen hyvä mieli. Siinä ei tapahdu, jos mennään syvemmälle tuohon aiheeseen, että monesti, jos vaikka puhutaan lyhyt videosisällöstä, puhutaan tämmöisestä nopeasta dopamiinista, mitä tapahtuu vaikka TikTokin äärellä tai sitten joku Snapchatti, missä sulla voi olla strike, eli oot niin kuin mahdollisimman monta päivää jonkun kanssa viestitellyt, niin ne on tommosia aika nopeita tapoja tulla siihen, niin kuin, että sulla on hyvä mieli. Niin taas sinun videoissa mun mielestä siinä on niin kuin, siellä opit joka kerta jotakin, mulla jää niin kuin jotakin mieleen. Esimerkiksi mulla on jäänyt mieleen semmoinen juttu, että kaikista halvin neliöhinta Suomessa taisi olla Kotkassa. Onko niin, oikeassa? Mä muistan ton videon, joo, nyt kun mainitsit. Kyllä. Ja aina kun mennään, joku on Kotkassa tai Kotkan kyltimä tulee mieleen, että ai niin, tuolla on kaikista halvin. Tonne muutetaan sitten, kun ei enää firma niin, sitten kun ei tule tilauksia. Joo.
Toi on hyvä huomio siis, ja tuossa tulee taas just se, että kun me puhutaan sosiaalisesta mediasta, niin me ei puhuta mistään yhdestä asiasta, koska vaikka TikTok on aivan eri kuin YouTuben pitkät videot. Sehän on ilmiönä aivan erilainen, ja se aktivoi ihan erityyppisiä mekanismeja aivoissa, jossa katsot tuollaista niin kuin nopeasti palkitsevaa, vähän niin kuin tuollainen, niin kuin, miksi sitä kutsuu, semmoinen kuin pikaruokavideo. Niin, vähän sama juttu. Tai sitten sä kuuntelet vaikka tunnin podcastin sisältökuntoon kanavalta, niin nehän on ihan erilaisia siis kokemuksia, ja ne aktivoi ihan erilaista ajattelua, erilaista tunnekokemusta. Et silleen on hyvä muistaa aina, että sosiaalinen media on vähän kaikenlaista. Totta, sitä harvoin tulee niinku eroteltua, että Niinpä. vaan ne on kaikki samassa laarissa. Just näin, ja se on just noissa tutkimuksissakin haaste, että ei niitä aina niin erotella, että niin. Minkä tyyppistä sosiaalista mediaa ihmiset käyttää. No mitä positiivisia vaikutuksia sinä näet sosiaalisessa mediassa? No oman genren vahvasti liittyy just toi oppiminen, jonka sä mainitsit. Eli jos sä mietit jos sulla on mikä tahansa ongelma, sä haluat tietää, miten tehdään joku juttu, niin mistä sä etit tietoa? Yleensä YouTubesta. Nykyään siis tosi iso osa ihmisistä kaivaa sen tiedon YouTubesta. Ja sieltä löytyy yleensä. Niin, oli se sitten vaikka joku lattiaremontti tai Fordi jonkun osan vaihto pakoputken vaihto tai sitten joku haluat tietää toisesta maailmansodasta tai mitä vaan, niin YouTubehan on sellainen niin kuin väylä, jota ihmiset käyttää siihen, ja se on musta niin kuin lähtökohtaisesti positiivinen juttu. Toki sitten aina on kaikenlaista valetietoa sun muuta, mutta niin kuin pääsääntöisesti se on hyvä juttu. Toinen semmoinen, mikä on mun siinä tutkimuksessa korostettu, on se, että sosiaalinen mediahan mahdollistaa siis tosi samanhenkistä ihmisten löytämisen, ja jos sulla on niin kuin tosi niche kiinnostuksen kohteet, tai jos sulla on vaikka joku semmoinen identiteetti, sä kuulut vaikka johonkin seksuaalivähemmistöön, asut pikkupaikkakunnalla, siellä ei ole ketään muuta, joka on samanlainen, niin mistä sä löydät sen vertaistuen? Et ainakaan sieltä sun pienestä paikkakunnasta, vaan sä löydät sen netistä, ja sitten syntyy tämmöisiä niin kuin vaikka vertaistukiyhteisöjä somen kautta. Niin tämä on myös musta ihan selkeä sellainen positiivinen juttu, mikä somella on. Loistava huomio. En ole ajatellutkaan, että pienellä paikkakunnalla nimenomaan tuommoisten niinku niishiksi kutsuit niinku, hienosti kapeaa kohderyhmää, niin jos asut Kittilässä, siellä on 500 ihmistä, niin kuinka todennäköisesti sieltä löytyy ihmisiä, joilla on sama kohderyhmä, jos se sinun mielenkiinto poikkeaa. Niinpä. Siellä asuvista ihmisistä. Tuleeko muita asioita mieleen? No siis kaikenlaisia yksittäisiä, niin kuin on tämmöisiä alakulttuureita, niin kuin vaikka joku ASMR, jota moni ihminen käyttää siis ihan hirveästi rentoutumiseen ja hyvinvoinnin tukemiseen. Me ei voi sietää niitä. Sä et voi sietää niitä. Jotkut on semmoiset, että se ihan niin kuin ärsyttää, mutta joillekin se on niin kuin ihan henkireikä ja se oikeasti tukee niiden jaksamista ja mielenterveyttä. Eli niillä ei ole tarkoitus ärsyttää ihmisiä, vaan jotkut se ihan oikeasti. Se ei ole se pointti. Jotkut saa siitä jotakin irti. Just näin. Ja tuosta mielenterveydestä puheen ollen vielä, niin yksi mitä mä oon aina ihaillut siis suomalaisissa YouTubettajissa on se, että ne on jo kauan aikaa nostanut esille siis tollaisia mielenterveyteen liittyviä aiheita, Kyllä. mistä voi olla joskus tosi vaikea puhua. Tosi moni tubettaja on kertonut tosi omakohtaisesti omista kamppailustaan jonkun syömishäiriön tai ahdistuksen tai minkä tahansa kanssa, ja se on taas tuonut niin kuin valtavasti lisää semmoista ymmärrystä näitä aiheita kohtaan, ja sitten katsojillekin semmoista, että hei, jos mulla on näitä samanlaisia juttuja, niin mä en ole ainut. Että toikin mun ihailema henkilö, niin sillä on ollut ihan samanlaisia kamppailuja, ja se on vaikka selvinnyt niistä, että ehkä mäkin voin selvitä näistä. Kyllä. Noi on tosi vahvoja juttuja monelle. Kyllä se helpottaa mieltä se, että okei, mä en ole yksin tämmöisten ongelmien kanssa. Mutta on tosi rohkea tulla sellaisten asioiden kanssa ilmi. On. Ja valitettavasti se niin kuin myös kostautuu jollain tavalla. Siis se on niin kuin tietoinen riski. Niin. Mitä nyt on jutellut eri ihmisten kanssa, jotka on asioista puhuneet, mitä itsekin on vähän kokenut, niin kyllä sitä lokaakin sitten tulee niskaan aika paljon. Että siinä asettaa kyllä itsensä aika haavoittuvalle paikalle. Se on totta. Varsinkin alustoissa, joissa on tämmöisiä anonyymejä käyttäjiä, niin se viestintä voi olla tosi asiatonta. Mutta nyt kun tarkemmin mietin omakohtaisesti YouTubessa, mulla ei lähtökohtaisesti siellä tule läheskään yhtä paljon niin semmoista suunsoittoa, mitä ehkä tulee noissa nopeammissa kanavissa. Onko huomannut sama? Toi on yleinen kokemus, mitä mä nyt oon jutellut sisällöntuottajien kanssa ja mitä omaa kokemusta peilaa, niin TikTok ja YouTube on aivan kaksi eri maailmaa kommenttikentän suhteen. Niin. TikTokissa on todella toksinen meininki välillä ja saattaa tulla niin kuin kymmenittäin aika kamalaakin kommentointia. Sitten taas YouTubessa se on usein paljon asiallisempaa. Mistä just uskot sen johtuva? No siis kyllä se varmaan se, toki tässä on semmoisia asioita, mitä me ei tiedetä. Siis näillähän on tietyt
algoritmilla toimii ja firmat ei paljasta, mitä ne algoritmit on, miten ne toimii. Että tavallaan me ei kaikkea saada vastauksia, mutta TikTokkihan on paljon nopeatempoisempi sosiaalinen media, ja se ruokkii ihmisessä enemmän semmoista nopeaa reagointia. Se nostaa tunteita pintaa, ja sitten kun ihmisellä on tunteet pinnassa, niin ihminen haluaa toimia ja kirjoittaa sen kommentin vaikka sinne. Ja YouTube taas on paljon enemmän semmoinen slow tempo meininki, että siellä ehkä harkitaan vähän kauemmin, kun kirjoitetaan jotakin. No niin kuin keskimäärin, mutta toki YouTubessakin kyllä sitä roskaa piisaa. Totta kai, ja joka paikassa. Niin, se on ihan selvä asia. Joo. Mutta sulla on siis tausta teologiasta, psykologiasta. Joo. Onko nämä aiheet sun mielestä lähellä toisiaan? On ne mun mielestä lähellä toisiaan, koska ne molemmat tutkii siis sitä, mitä tavalla ihmiset asioista ajattelee ja miksi ne ajattelee, tai miksi ihmiset käyttäytyy niin kuin ne käyttäytyy, minkälaisia yhteisöjä ihmiset muodostaa, mitä niin kuin normeja tai uskomuksia tai muita niissä on. Just niistä puhuitkin tuossa. Että. Just näin. Siinä missä teologia keskittyy enemmän just niin kuin perinteisesti uskonnollisiin ilmiöihin, niin sitten taas psykologia tutkii vielä laajemmin näitä samoja kysymyksiä. Osittain on vähän erilaisia tutkimusmenetelmiä ja näin, mutta kyllä mä näen sen niin kuin, ainakin omasta näkökulmasta, niin mua on ajanut näiden kahden tieteenalan pariin se, että mä haluan ymmärtää ihmisiä paremmin. Ootko oppinut ymmärtää paremmin? No hyvä kysymys. Kyllähän siinä on vähän se efekti, että sitten mitä enemmän johonkin asiaan perehtyy, niin sitä enemmän tajuaa, että tämä on paljon monimutkaisempi kuin mitä mä aikaisemmin ajattelin. Että jos sä tiedät jostakin asiasta vähän, sä oot vaikka just lukenut jonkun Ilta-Sanomien uutisen jostakin tutkimuksesta, niin sä luulet, niin. Että okei, tämä on selvä, nyt mä tiedän. Mutta sitten kun sä oikeasti meet sinne tutkimuksiin ja syvennät, niin sitten sä tajuat, että ei tämä olekaan ihan niin yksinkertainen juttu. Mutta that being said, niin kyllä mä koen, että olen saanut aika paljon sellaisia valmiuksia ja teorioita ja käsitteitä ymmärtää ihmisyyttä paremmin. Ootko oppinut ymmärtää itseään myös paremmin? Kyllä mä koen, että mä oon. Ja mä oon aika paljon tehnyt sellaista, että kun mä vaikka psykologiassa tulee vaikka vastaan joku tietty teoria tai joku tutkimus, niin kyllä mä aika paljon peilaan sitä niin kuin omaan kokemusmaailmaan ja ajatteluun. Ja mä ajattelin, että siitä on myös hyötyä siinä oppii sen asian paremmin. Jos sä pystyt kiinnittämään jonkun asian johonkin sulle tärkeäseen, niin se jää paremmin mieleen. Se on ihan niin kuin muistitekniikka. Mutta sitten toisaalta, kun sä työstät omia juttujasi, niin kyllä siitä on niin kuin sun hyvinvoinnillekin hyötyä. Ja sitten ehkä myös toinen on se, että kun pääsee sparraamaan opiskelijakavereiden kanssa ja niin kuin muiden ihmisten kanssa, jotka miettii tämmöisiä juttuja, niin siinä kanssa niin kuin tulee aina uusia näkökulmia asioihin. Se on parhaimmillaan vähän niin kuin ryhmäterapiassa, vaikka kun se psykologian opiskelijoiden kanssa jotakin juttua veivaat. Ihan varmasti. No onko psykologian puolella sitten jotain semmoista, mikä sua kiinnostaa erityisesti? On siellä tiettyjä juttuja. Mun oma väitöskirja liittyy kliiniseen psykologiaan, eli mielenterveyden psykologiaan. Okay. Ja se on ehkä itselle sellainen juttu, mikä kiinnostaa, että mikä niin kuin mielenterveys on, mitkä asiat tukee hyvää mielenterveyttä, toisaalta miten mielenterveys voi häiriintyä ja mistä siinä on kysymys, miten sitä voisi auttaa. Ja sitten toinen iso teema, niin oikeuspsykologia on kiinnostunut minua tosi paljon, eli niin kuin kaikki rikollisuuteen ja rikollisuusprosessiin liittyvä psykologia, alkaen niin kuin sieltä, miksi ihmiset tekee rikoksia, tai sitten, että miten psykologiaa voi hyödyntää rikosten tutkinnassa, oikeusistunnoissa ja niin edelleen. Se on toinen semmoinen iso teema ollut. Miksi ihmiset tekee rikoksia? No niin, hyvä kysymys. Riippuu rikoksesta. Rikoksiahan on paljon erityyppisiä. Joku vaikka väkivaltarikos on ihan eri asia kuin joku talousrikos esimerkiksi. Että ei ole mitään semmoista yhtä syytä, mutta kyllä siellä on, jos miettii vaikka väkivaltaisuutta ja väkivaltarikoksia, niin on huomattu tiettyjä sellaisia juttuja, että jos sulla on elämänpolulla tällaisia hommia, niin ne lisää riskiä, että sä näihin rikoksiin saatat syyllistyä. Ja kyllä siellä järjestää vaikkapa lapsuuteen liittyvät tietyt asiat, vaikka kiintymyssuhteisiin liittyvät ongelmat, sulla on ollut tosi turvaton lapsuus ja ei ole muodostunut semmoista turvallista johdonmukaista kiintymyssuhdetta, niin se lisää riskiä siihen rikollisuuteen. Okay. Tai sitten on tiettyjä aika sosiaalisia ilmiöitä, että ajautuu tietyn tyyppiseen, tiettynä niin kuin herkkänä nuoruuden kehityskautena ajautuu tietyn tyyppisiin porukoihin, niin se taas altistaa rikollisuudelle. Ihan niin kuin tutkitusti? Ihan tutkitusti, joo. Mutta on paljon, siis ne on niin kuin ihan biologisia tekijöitä, geneettisiä tekijöitä, erilaisia niin kuin biologiaan liittyviä, sitten ne on psykologisia tekijöitä, vaikka just kasvuympäristöön liittyviä, sitten ne on sosiaalisia tekijöitä. Näistä kolmesta tavalla laarista niin on sellaisia monia
juttuja, mitä on tutkimuksessa huomattu, että nämä lisää riskiä rikollisuudelle. Aivan, eli tuokin oli sitten monimutkaisempi juttu, kun sitä valitettavasti, joo. Että ei ole sellaista niinku yhtä polkua, että nämä on nämä, mitä aina rikollisella on. Niin. Mutta on niinku sellaisia keskimääräisyyksiä voidaan hahmottaa. No miten sitten teologian puolella? No mikä siellä sua kiehtoo? Se tulee varmaan kyllä siitä pohjimmilta, että mullahan on niinku, mä oon Pohjanmaalta kotoisin ja mulla on uskonnollinen suku ollut. Ja joo, Pohjanmaalla sitä paljon onkin. Mun ydinperhe ei ole ollut niin uskonnollinen, mutta suku on ollut. Ja sitten mä oon nuorena myös käynyt tämmöisissä aika uskonnollisissa piireissä ja innostunutkin siitä nuorena. Mikä siinä innosti? Ehkä siis siellä saa selkeitä vastauksia. Asiat ei olekaan enää niin monimutkaisia ja isoihin juttuihin. Siis niin kun maailman suurimpiin kysymyksiin sä saat vastauksia siellä. Ja sitten toisaalta yhteisöllisyys on kyllä iso juttu kanssa. Mun kaikki parhaat frendit nuorena oli seurakuntakuvioista ja siellä pääsi tekemään asioita, pääsi soittelemaan. Musiikki oli mulle aina tärkeää, sitä pääsi harjoittamaan siellä. Siinä oli paljon myös sellaista ihan positiivista yhteisöllisyyttä. Ihan varmasti. Joo, mutta sitten jossakin kohtaa niin lukio oli mulle semmoinen ehkä taite, että mä rupesin miettimään asioita vähän kriittisemmin ja sitten rupesin näkemään tavallaan, että no tämä maailmankuva, minkä mä oon oppinut skidinä, niin ehkä tämä ei olekaan se ainoa totuus, että ehkä joku muukin jossakin, joka on ajatellut asioista eri tavalla, niin ehkä silläkin voi olla jotakin sanottavaa asioista, tai ehkä tämäkin uskonto, niin ehkä tässäkin voi olla jotakin järkeä. Niin tavallaan se sitten lähti moninaistumaan se oma maailmankuva, ja sitten mä lähdin irtautumaan semmoisesta yksioikoisesta, ehkä niinku uskonnollisesta ajattelusta. Valot sammua. Heti kun ruvetaan Jumalaa pilkkaamaan. Hei! Kerta kaikkiaan. Nyt otetaan rauhassa. Tässä on nyt joku tilanne. Pannaan valot takaisin päälle. Kyllä. Saatiin tosiaan muikkari ylemmältä taholta, että nyt varovasti noiden aiheiden kanssa. Joo, mutta siitä teologiasta vielä, että no miksi mä lähdin sitä opiskelemaan, niin mulla oli lapsena semmoinen unelma, että mä haluan opettajaksi. Se jotenkin ehkä huokuu tuosta sun sisällöstä. Joo, kyllä varmasti. Aluksi mä halusin matematiikan opettajaksi. Sitten mä hyvin nopeasti tajusin, että mä oon huono matematiikassa. Ja sitten mä innostuin näistä niinku ihmistieteistä, niinku uskonto, filosofia, psykologia ja tämmöiset. Niin sitten mä ajattelin, että no tää se voisi olla. Ja sitten teologiseen mä pääsin sisään ja se aineopettaja oli se niinku tähtäimessä. Ja mä valmistuinkin aineopettajaksi, vaikka niitä hommia mä en ole kauheasti tehnyt. Ai jaa, okei. Okay. Mitä kuuluu niin teologialle, jos puhutaan yleisesti kirkosta, niin kuin Suomessa evankelis-luterilaisesta kirkosta, niin tuntuu, että sen niin suosio on vähenevään päin. En siis tiedä, mulla on vaan tämmöinen niin fiilis, niin miten teologia, miten nämä asiat, mitä se kuuluu? Kyllä luterilaisen kirkon jäsenmäärä on koko ajan niin laskemaan päin, mutta sitten teologia niin yliopistollisena oppiaineena ei ole sitoutunut mihinkään uskontoon tai kirkkokuntaan tai mihinkään. Se on se on akateeminen ala, jossa tutkitaan uskontoa. Ja nyt tietenkin siellä on aika paljon just niin kuin kristinuskon tutkimusta ja kirkon tutkimusta, koska se on ollut Suomessa perinteisesti vahva. Mutta viime aikoina, kun uskonnollisuus on moninaistunut aika paljon, niin sitten teologisessakin se näkyy vaikka sillä, että esimerkiksi jotakin islamia tutkitaan nykyään tosi paljon, koska islamin merkitys on kasvanut. On tullut paljon vaikka maahanmuuttajia, jotka on muslimeja, ja sitäkin tutkimusta tarvitaan. Että se kyllä heijastelee se, mitä siellä tutkitaan, sitä ylipäänsä niin kuin, mihin ihmiset uskoo. Siellä on erilaisia näkökulmia, niin kuin historian tutkimusta siellä tehdään tosi paljon, ja mun oma tutkimus oli myös siitä. Mutta sitten siellä on myös ihan jotakin vaikka kirkkososiologiaa, missä otetaan sosiologia tieteen menetelmiä ja tutkitaan sillä kirkkoja tai uskonnollisia yhteisöjä. Tai sitten jotakin, mitä muuta esimerkkejä, vaikka jotakin niin kuin filosofian menetelmiä otetaan ja tutkitaan niillä jotain kirkon oppeja, että mistä nämä muodostuu ja onko näissä niin mitään järkeä. Et siellä on aika erilaisia, se on aika semmoinen, niin että se lainaa maallisilta tieteiltä menetelmät, mutta sitten soveltaa niitä uskonnollisen ilmiöiden tutkimiseen. Mutta aika mielenkiintoista, että nuo kaikki aiheet, teologia, historia, psykologia, filosofia, ei olekaan niin hirveän kaukana toisista. Ei ne ole. Sitten kun rupeaa syvenemään asioihin, niin ei ne ole. Ja kyllä se pohjimmiltaan myös, tavallaan mä ajattelin, että se johtuu siitä, että ne on samat aivot, missä nämä kaikki asiat syntyy. Niin totta. Homo sapiens on kehittynyt tietynlaiseksi lajiksi ja sen aivot synnyttää tietynlaisia ilmiöitä. Ja niitä kun tutkitaan, niin ne menetelmät on sitten loppuviimeen kuitenkin aika samantyyppisiä. Ihan totta. Hei, palataan vielä sen verran tuohon sosiaalisen median juttuihin ja liittyen siihen, että kun puhuttiin tuosta, mitä huonoja asioita se tuo, niin onko sulla, onko siinä ikinä kokenut jotain riittämättömyyttä tai tämmöistä niin kuin
sisällön tuottamisen yhteydessä? Oon kokenut, joo, Oot. ja kyllä siihen liittyy siis vaikeita juttuja kanssa. Yksi semmoinen, minkä mä huomasin, että itselle oli aika iso juttu, oli siis myöntää se, että tubettaminen on niinku työ ja sä voit heittäytyä sen varaa. Niin. Et kun itse mä oon ollut aina hirveän orientoitunut silleen, että työ on niinku perinteistä työtä. Se on vaikka sitä, että sä oot opettaja tai mun faija on kaivinkoneen kuljettaja, niin se on niinku työtä. Kyllä. Tai tehtaalla, niin se on työtä, eikä mikään, että sä jotakin videoita kuvailet olohuoneessa, niin se on mitään työtä. Ja onko sinun isän mielestä työtä, jos se on kaivinkoneen kuljettaja? Ei mennä isäsuhteeseen, ei avata sitä laita. Mitä tehdä Villelle kuuluu? Joo, kyllä. No siellä se. Siellä se. Töitä välttelee, niin. Just näin, töitä välttelee. Mutta sitten kyllä mä sen vuosien varrella sitten myönsin, ja varsinkin kun tultiin siihen tilanteeseen, että mä pystyn tienaamaan niin kuin tällä kaikista paremmin kuin millään muulla mun ammatilla, niin kyllä siinä äkkiä sitten myöntää itselle, että no kyllä tämä on ihan oikea työ, että uskomatonta. Suhtaudu siihen vaan ihan työnä. Ja tietenkin monia muitakin juttuja on, niin kuin se julkisuus on vähän sellainen, johon mulla on vähän ristiriitainen suhtautuminen. Miksi? Mä tykkään siitä, että on yleisöä, jotka kiinnostuu näistä aiheista, ja mitä enemmän sitä on, niin totta kai se on aina siistimpää. Mutta sitten kyllä mua välillä vähän ahdistaa se, että mä oon niinku sen homman keskipisteenä. Ja sitten mä mietin paljon just, että mitä mä voisin jakaa itsestä ja mitä mun ei kannata jakaa itsestä. Niin. Ja sitten jos menee jossakin julkisilla paikoilla, vaikka niin enemmissä määrin huomaa sitä, että porukka niinku kattelee tai vähän seuraa tai kuvailee. Niin. Ja tämmöistä. Niinku, että aina kun sä oot julkisella paikalla, niin vähän pitää olla silleen, että kattookohan joku nyt mua tai onkohan tässä joku juttu menossa. Niin, siihen ei Pietarsaarelainen poika ole tottunut. Että. Niin, just näin. Mä huomaan, että mä oon itse vähän enemmän introvertin puolella. Joo. Siis mä tuun tosi hyvin toimeen ihmisten kanssa ja mä nautin ihmisten seurasta, mutta se kyllä vie multa voimia, että mä tarvitsen sitten sitä omaa aikaa ja sellaista käpertymistä yksin kirjojen kanssa ja asioiden miettimistä. Ehkä se persoonallisuuskin on mulla semmoinen, että se suhde julkisuuteen vähän niin kuin sitä kautta muokkautuu. Mutta koetko, että sinun kanava olisi voinut kasvaa yhtä isoksi ilman sinun omaa persoonaa? Hyvä kysymys. Siis mä mietin silloin alkupuolella, että kannattaako mun niin kuin pitää omia kasvoja mukana tässä hommassa, koska sitten toinen mahdollisuus on tehdä niin kuin vaikka FinTop 5, Kyllä. joka tekee täysin vaan, että sen ääni kuuluu. Tyypit tietää, että sen etunimi on Kimi ja että se asuu Järvenpäässä, mutta mitään muuta siitä ei tiedä. Sinä tiedät, kuka se on. No, en ole tavannut. Me ollaan muutama viesti vaihdeltu, mutta ei ole tavattu livenä. Okay. Mutta näähän on kertonut ihan kanavallaan. Mutta mä mietin kanssa jossain kohtaa, että pitäisikö mun tehdä tämmöistä. Mutta sitten mä jotenkin sitten päädyin siihen, että ehkä kuitenkin se henkilöbrändi on aika arvokas. Et jos mä pääsen luomaan itsestäni tietynlaista henkilöbrändiä, niin siitä voi olla sitten hyötyä. Ja kyllä nyt vaikka se, että kirjoja luetaan enemmän, kuin ihmiset tietää, että no se on Ville Mäkipellon kirjoittama kirja ja ne haluaa lukea sen. Niin on siitä siinä mielessä ollut hyötyä. Ihan totta, ja se on myös niin kuin iso erottautumistekijä. Täällä oli aikaisemmin Hydraulic Press Channelin perustaja Vuohensilta paikalla, ja hän kertoi siitä, että kun he oli sitä kanavaa perustanut, niin se oli jotenkin selkeä heti, että siellä pitää olla niin kuin persoonallinen tyyppi siellä, että sitä ei tavallaan voida varastaa eikä kopioida eikä viedä, vaan just se on niin kuin vahvuus. Niin itse ainakin uskon siihen, että se syy, miksi sinun kanava on niin iso, on se, että se on sinun persoona, mistä ihmiset tykkää. Niin, no. Se on sun arvio. Se on minun mielipide, mulla on oikeus siihen. Joo, kyllä. Mutta se on ihan totta, että se on niinku ainut asia, millä mä voin täysin erottautua. Ei ole toista Ville Mäkipeltoa, ei ole vaan maailmassa. Ja siinä tullaan sitten esimerkiksi tekoälyjuttuihin, että voiko tekoäly korvata esimerkiksi sinut? Niinpä. Mä en usko siihen, ja siinä ei ole kyse siitä, ihmiset usein lähestyy tätä siitä näkökulmasta, että miten niinku hyvä tekoäly on, tai miten tarkasti nyt tekoäly pystyy niinku imitoimaan vaikka mua niin, että ihmiset ei erota mua tekoälystä. Mutta se on vähän väärä näkökulma katsoa sitä asiaa. Mun mielestä oikea näkökulma on katsoa siitä, että minkälaista sisältöä ihmiset haluaa kuluttaa. Et jos sä vaikka sanotaan, että sä oot vaikka taiteesta tosi kiinnostunut, kuvataiteesta, niin minkä tyyppistä kuvataidetta sä haluat kuluttaa? Yleensä semmoista, joka on ihmisten toisen niin kuin sun lajitoverin tekemää, koska siinä on jotakin kiinnostavaa. Et kun sä katsot jotakin
jonkun Picasson maalauksia, ja sitten luet Picasson elämästä, ja sillä on ollut niinku samanlaisia, sillä on ollut tämmöisiä lapsuuden kokemuksia, tämmöisiä kipuiluja ja muita. Siinä on jotakin kiehtovaa, että se on mun lajitoveri, joka on tehnyt tämän, ja se niinku resonoi jollain tasolla. Ja sitä semmoista ei vaan saa tekoälyn kautta. Toki voi olla, että jonain päivänä meillä on niinku robotiikka ja tekoäly yhdistynyt sillä tavalla, että meillä on niinku ihan niinku yksilöitä ja sellaisia niinku ihan siis niinku aidon ihmisen oloisia toimijoita. Lajitovereita, lainausmerkissä. Niin, lajitovereita. Ja sitten me vaikka ollaan osattu mallintaa aivot niin tarkasti, että siellä on kaikki samat jutut, niin sitten voi olla, että se tilanne muuttuu, mutta mä en usko, että me päästään. Jos katsoo vaikka robotiikan kehitystä, niin se on aika hidasta ollut verrattuna tekoälyn kehitykseen. Ja sitten jos katsoo myöskin aivotutkimusta, niin me itse asiassa tunnetaan aika kehnosti vielä, miten aivot toimii. Se, että me pystyttäisiin tekemään tekoaivot, niin se on tosi kaukana. Toi on muuten jännä juttu. Just vasta oltiin tuossa yhdessä hotellissa kirjajulkkareissa, mun siskon kirjajulkkareissa, ja siellä oli sitten semmoinen robotti, joka minun mielestä keräsi ehkä tarjottimia tai jotakin tämmöistä. Ja mä katsoin, että se oli aivan samannäköinen se robotti kuin Rocky 4:ssä 80-luvulla, kun niillä oli semmoinen palvelurobotti kotona. Sitten me mietin, että ei jumalauta, tuo robotiikka ei ole mennyt niin mihinkään 40 vuodessa. Että ihan totta, se ei ehkä ole kehittynyt ihan samalla mallilla, mitä on ajateltu. Näin se on. Ja sitten tuossa vielä toi just, että ihmiset haluaa kuluttaa ihmisten sisältöä, niin mun broidi sitten taas, joka on musa-alalla, niin musta sillä oli ihan hyvä pointti, että siinä vaiheessa, kun tekoäly maksaa taiteesta, että tekoäly rupeaa kuuntelemaan musiikkia, niin ehkä tekoäly haluaa kuunnella tekoälyn musiikkia. Eikö tässä on myös toinen? Siinä kohtaa niin kuin ihmiskunta on tavallaan syrjäytetty jo, ja silloin meillä on isompia ongelmia siinä kohtaa. Mutta tässä on ihan yksi juttu, mitä tuossa mietin monesti, kun ajan autolla, niin siellä on tämmöinen kanava kuin tekoälykanava. Joo. Niin sitten mietin sitä asiaa, että okei, radiorockia kuuntelee rockin kuuntelijat. Jes, se on selkeä. Radio Suomi-poppia kuuntelee semmoista, jotka tykkää Suomi-popista. Jep. Niin kuka helvetti kuuntelee tekoälyradiota? Niinpä. Sen on pakko olla tekoäly. Se on tekoäly, kyllä. Haluatko puhua rahasta? Voihan me puhua rahasta. Paljonko tubettamisella tienaa? Se riippuu, se ei ole niin yksinkertainen asia. Se riippuu kanavasta, se riippuu monesta asiasta. Mutta kyllähän ne perusansaintalogiikat tubettamisessa on YouTuben oma AdSense, eli se kun YouTube näyttää niitä mainoksia sun videoilla, niin sitten ne maksaa siitä tietyn siivun, ja sitten tietenkin kaupalliset yhteistyöt. Kumpi sulla on niinku pääosassa? Onko se niinku nää? Mulla se AdSense on pääosassa, ja se on ollut niinku aina. Ja musta tuntuu, että se on vähän kallistunut silleen, että ennen tubettajilla kaupalliset yhteistyöt oli isommassa roolissa, mutta niin. AdSense-tulot on kasvanut viime vuosina. Aika kiva. Joo, ja sitten mulla on pitkää sisältöä, ihmiset viettää sen parissa paljon aikaa, niin mainoksia ehditään näyttää aika paljon, niin se näkyy sitten siinä, että on ihan hyvä se tulo siellä. Ja se on kiva, koska sitten se ei sido mua mihinkään niin kuin kaupalliseen toimijaan, vaan mä voin tehdä sitä sisältöä, mitä mä haluan tehdä, ja mä pystyn sillä tienaamaan. Ja sitten jos mä haluan tehdä mainosyhteistyötä, niin mä sitten valikoin semmoiset kumppanit, kenenkaan mä oikeasti haluan tehdä mainosyhteistyötä. Kyllä, ja mikä jotenkin vielä palvelisi sitten sitä katsojaakin, just että näin. Se ei tulisi niinku aivan puskista, että hei, mikä homma, koska se on jotenkin creepin tuntosta. No, mutta ei, jos puhutaan nyt sitten luvuista, ajatellaan nämä asiat niin teoreettisina ja lukuina, niin mikä voisi olla tai mikä on ollut sinun niin kuin ennätyskuukausi? Paljonko sieltä AdSenseista pamahtaa sinne tilille, että nyt meni jumalauta, tämä oli kaikkien aikojen kuukausi? Mun kaikkien aikojen kuukausi on ollut yli 10 000 kuussa. Herran jumala. Mutta se vaati kyllä aika kovasti duunia. Mä ihan tarkoituksella koitin siis sitä, että mä teen 5 videota viikossa ja painan niin kuin sisältöä kunnolla. Minkälaisia ne videot oli? Ne oli ihan mun tavallisia pitkiä videoita. Mä käytin aika paljon aikaa siinä kuussa työn tekemisessä. Miten kuulijoille, jos joku ei ole vielä tutustunut sinun sisältöön, suosittelen tutustumaan. Löytyy Ville Mäkipelto nimellä. Joo. Varmasti kaikista alustoista. Löytyy kaikista. YouTube on pääalusta, mutta olen kaikkialla läsnä. Ja tyypillinen tämmöinen sisältö sulta on esimerkiksi tällainen, että tässä ratkaisemattomat 10 mysteeriä ihmiskunnasta. Ehkä joku tämmöinen. Ja sitten kun minä katon sen, niin sitten mä olin, että vau, jumalauta, nyt mä tiedän tämmöisiä asioita, ja minä muistan niitä asioita.
yksi kerta oltiin mun puoliso Essin kanssa treffeillä, ja mä kerron sille aavelaivoista. Ja Hyvä. se meinasi suuttua, että eikö meillä muuta hommaa täällä treffeillä ole, kun kertoo. Ville kertoi mulle noista Flying Dutchmanista, kuuntelepa. Toi on perinteinen just. Mies haluaa puhua muinoista Roomasta ja nainen on, että voitaisiko puhua jostakin oikeasta asiasta. No ne on oikeita asioita. Kyllä. Mutta siis paljonko siellä käytät aikaa siihen? Kun ajatellaan, että sä lähdet tuommoista videoa tekemään, jonka asiasisältö on vielä tarkistettu ja oikein, niin miten se prosessi menee? Yksi tuommoinen 20 minuutin video, niin siihen menee noin työpäivä, eli 8-12 tuntia työpäivä voi joskus vähän venyä. Pisin vaihe on ehdottomasti se taustatutkimus. Niin. Eli sitten kun mulla on se idea, että tästä mä haluan tehdä aiheen, niin sitten mä yleensä pyrin lukemaan siitä vaan mahdollisimman paljon ja keräilee erilaisia lähteitä ja vähän niin kuin hahmottaa, että mitkä tässä on ne pääjutut ja mihin lähteeseen voi luottaa. Onko joku tutkija, joka on tätä tutkinut, tai joku kirja, jossa nämä asiat on hyvin esitetty. Ja sitten kun mä oon tehnyt sen tausta tavallaan lähteiden kartoituksen, niin sitten mä rupean kirjoittamaan. Että kyllä siinä menee ihan fyysisesti kirjoittamaan Wordillä ylös. Sanasta sanaa mä kirjoitan ja sitten mä puhun sen vähän niin kuin miten se sopii mun suuhun, mutta kyllä mä joka sanan aina kirjoitan. Okay. Siinä menee muutama tunti ja se on just se toimitustyö, niin se on se pisin työvaihe. Kuvaaminen menee suht nopeeta, puoli tuntia, 40 minuuttia, editointi 2, 3, 4 tuntia. Niin. Se kuvitus on siinä se luovin ja vaikein vaihe, että pitää löytää sellaista sopivaa B-rulla-matskua, mikä pitää mielenkiinnon yllä. Se on tärkeää. Joo, muuten se on semmoinen aika jo silleen, mä oon tehnyt sen yli 800 kertaa, niin on tullut aika kova niin kuin rutiini siihen editointiin sinänsä suorituksena. Joo. Ja varmaan oot siinä sitten todennut myös sen, että se kuvitusmateriaali on tärkeää. Se on tärkeää, joo. Ja siinä tavallaan itsekin mä koen, että mä luon sen kokonaisuuden ja saan sen niin kuin tarinan eheäksi. Ja sitten kuvilla voi aina niin kuin ohjata ihmisen huomiota tai olla ohjaamatta ihmisten huomiota. Joskus voi olla hyvä vaan käyttää tosi geneeristä kuvitusta, jos haluaa, että ihminen mielikuvituksessaan tavallaan itse luo sitä maisemaa. Totta. Joo. Siis nerokasta toi nimenomaan tuo geneerinen juttu, että kun miettii, että sillä ei ole mitään käyttöä, että se pitäisi olla persoonallista, niin ihan totta, että jos se käytätkin niin kuin vähemmän kuvaavaa materiaalia, niin se antaa niin kuin enemmän sille katsojalle aikaa. Siis se on tämä ihan klassikko, vaikka että kauhuelokuvissa sellaiset ne asiat, mitä ei näytetä, niin ne on yleensä pelottavimpia kauhuelokuvissa. Ihan totta. Niin ihan totta. Ja yleensä se menee pilalle, kun se näytetään. Se menee pilalle, kun sieltä tulee joku ihmeellinen ihan sama mikä mallinnettu hirviö, niin sitten se on jotain, se oli tossa noin. Mutta ihmisen mielikuvitus on ihan valtavan niin kuin iso työkalu, jota kannattaa hyödyntää. Kannattaa miettiä, minkälaisia keloja ihmisillä syntyy tietynlaisen sisällön äärellä. Eihän sitä voi varmasti tietää ja kaikki on erilaisia, mutta sitä voi aina kokeilla. Tuo mua kiinnostaa kauheasti niin kuin taiteen ympärillä, se kiinnostaa minua valokuvauksessa, monesti kiinnostaa mua ihan graafisessa suunnittelussakin. Varsinkin maalauksessa. Jotenkin me tykkään maalata semmoista vähän absurdia, että se ei suoraan esitä mitään. Just sen takia, että se on jokaiselle katsojalle, niin se on vähän omanlainen. Niinpä, just näin. Jokainen sillä on niinku varaa tulkita sitä. Just näin. Miten hän sen kokee. Just näin, joo. Ja se tietokin on siitä mielenkiintoinen, että vaikka mun kanava on tietokanava ja mä pyrin välittämään tietoa, niin senkin voi tehdä kuitenkin silleen vähän taiteellisemmin tai voi vaikka tarinankerronnassa hyödyntää tietynlaisia tarinankerronnan menetelmiä. Todellakin. Tunteita herättää, koska se aina tekee voimakkaamman siitä kokemuksesta. Ihminen oppii asioita silloin, kun se tuntuu niin kuin hyvältä oppia tai tuntuu, että tarina vie mukanaan tai muuta. Että tällaisia aspekteja mä yritän kovasti miettiä, että miten tästä tiedosta saisi niin kuin vielä enemmän sellaista, että ihminen oppii vaan niin kuin vahingossa. Se vaan viihtyy tämän sisällön äärellä ja sitten se vaan vahingossa oppii jotakin myös samalla. Tosi kaunis ajatus. Niin, kyllä. Ei se kaikessa toimi. Sitten jos susta pitää tulla joku maailmanluokan matemaatikko, niin sit sun pitää vaan tehdä niinku istua vaan istumalihakset kovana ja ratkoa vaikeita yhtälöitä ja se tuntuu ihan todella rankalta. Että kaikesta ei voi tehdä mukavaa kaikesta oppimisesta, mutta semmoista niinku vapaa-ajan oppimisesta kannattaakin ehkä tehdä mukavaa. Niin, ja on se sitten oppimista, on se vaikka markkinointia, niin se muistijälki on kuitenkin iso asia. Niin on. Ja tästä syystä esimerkiksi suositaan sitä, että jokaisella firmalla olisi logossa joku väri, koska värimuisti, se muistijälki on paljon vahvempi. Tämä on kiinnostavaa. On, kuin että se on vaan mustavalkoinen.
Niinpä. Mutta se on myös taas sitten tehokeino, niin kuin yleisesti on, että jos sitten rikotaan tiettyjä juttuja, niin yleensä sille saavutetaan tehokeinoja ja sitten päästään tuommoiseen Applen tyyppisiin ratkaisuihin, jotka on sitten superelegantteja ja kalliita sillä, että ne rikkookin sitä normia. Niinpä, toi on tosi kiinnostavaa. Värithän on muutenkin ihan valtavan kiinnostavia, siis se minkälaisia kulttuurisia asioita me tavallaan opitaan tietyistä väreistä. Me opitaan yhdistämään tiettyihin väreihin tiettyjä asioita, niin kuin vaikka punainen, klassinen vaara, uhka, mitä kaikkea. Ja sitten näillä tämmöisillä, jos on kulttuurisesti tosi älykäs ja tuntee, mitä eri väreihin liittyy, sitten näitä voi hyödyntää vaikka graafisessa suunnittelussa tai sisällössä tai missä vaan. Ehdottomasti. Tästä on olemassa siis ihan semmoinen kartta, missä kerrotaan, että mikä väri kertoo mitäkin. Että esimerkiksi punaisella on tämmöisiä niin kuin aggressiivisia juttuja, mutta sen punaisen syvin merkitys on se, että se on niin kuin tosi voimakas se tunne. Joo. Että on se sitten viha, on se rakkaus, mikä ikinä se punainen on niin kuin voimakas. Ja sitten taas esimerkiksi keltainen on sellainen, että se mietitään niin kuin aurinkoisena, iloisena, mutta se myös mietitään halpana. Sitten jos mietit niin kuin kaikki keltaiset laput, alennukset, sale, ne on keltaisella. Että sieltä löytyy paljon tommosia niin kuin tosi ilmeisiä juttuja. No kerropa sitten, käännetään tämä podcasti sille, että mä haastattelen sua, mutta mitä sininen sitten kertoo, kun sininen on mun lempiväri ja mä käytän sitä aika paljon mun sisällössä. Mulla on taustavalot sinisiä ja jotenkin se on vakiintunut. Mä en ole miettinyt sitä niin kuin muuta kuin vaan, että sininen, mä tykkään siitä. Sininen, se on miellyttävää. Mä kerron sulle, sininen on yleisin lempiväri ihmiselle, johtuen siitä, että sitä esiintyy eniten rauhallisissa elementeissä luonnossa, kuten vedessä, taivaassa. Mutta sitten taas niinku markkinoinnin puolella se on konservatiivinen väri. Joo. Et se on semmoinen luottamuksia. Ja sitten taas esimerkiksi F-Securen kaltaiset kaikki teknologiayritykset helposti käyttää sitä sinistä väriä silloin, kun halutaan luoda semmoista luottamusta, että me ollaan varma ja turvallinen. Eikö toi sovi mulle sitten ihan? Se sopii nimenomaan täydellisesti sulle. Eli tämä niinku, näin. Hyvä. Olen tehnyt oikean valinnan vahingossa. No hei siellä toimit käytännössä yksin, onko näin vai onko sulla joku kumppani, kenen kanssa teet sitä, kuka on sun niinku tärkein kamu tässä hommassa? Mä teen sisällöt alusta loppuun yksin tällä hetkellä, ihan sieltä ideoinnista jälkituotantoon ja julkaisuun ja kaikkeen. Mä voisin varmaan ensimmäisenä ulkoistaa editoinnin ja tommoset sen jälkituotannon ja semmoisen. Mä oon miettinyt sitä jossain kohtaa, että ehkä ostan sitä palvelua jossain kohtaa. Mutta sisällöt mä teen yksin, mutta sitten mä oon kyllä verkostoitunut silleen, että mulla on tullut tosi läheisiä vaikka tube-kavereita ja kollegoja, niin kuin vaikka Petteri Mikkonen, jonka kanssa me tehdään aika samanlaista sisältöä, niin me ollaan ihan ystävystytty ja ollaan niin kuin joka viikko yhteydessä. Eli te ette alun perin ole ollut ystäviä, vaan te olette ystävystyneet. YouTube on yhdistänyt meitä ja nimenomaan se, että me tehdään samantyyppistä sisältöä. Petteri vaan, mun mielestä jossakin Tubekonissa se tuli kätteleen, että hei, on seurannut sun kanavaa ja mäkin teen tämmöistä ja sitten me vaan ruvettiin, jossain kohtaa me mietittiin, että no pitäisikö me tehdä sitten yhdessä joku video, ja siitä se lähti. Aika upeaa. Tuossa aikaisemmin puhuit tuosta niinkö verkostoitumisesta ja niissistä ja klaanista ja näistä asioista, mitä se some voi parhaimmillaan tuoda, niin miekin olen ajatellut, kun me on teidät yhdessä nähnyt, että te olette varmaan ollut niinkö ystäviä, ja sitten te olette alkanut tekemään, mutta... Joo, ei olla. Ja meillä on niin erilaisetkin jotenkin elämänpolut, ja ollaan niin eri paikoissa kotoisin, että ei me oltaisi ikinä törmätty, jos ei tämä homma olisi meitä yhdistä. Siis mun ystäväpiiristä muutenkin tällä hetkellä iso osa on Tuben kautta tullut. Ihan mahtavaa. Se on tosi siisti homma. Mennään konkreettisiin keisseihin tuo YouTuben tai muun sisällön tuottamisen. Saat ihan itse valita, mutta onko tai mikä on ollut paras keissi, missä sä oot saanut olla? Mistä on jäänyt niin kuin paras fiilis? Paras keissi? Niin. On se sinun itse tekemä, on se ollut joku yhteistyö, on se ollut rahallisesti merkittävä. Mikä on sun niin kuin se top? Yksi, mikä mulle on jäänyt ihan tosi paljon mieleen, on siis video, jonka mä tein otsikolla Vierailen salaliittoteoreetikon luona. Okay. Ja kun siis se oli semmoinen keissi, että YouTubesta Arto Lauri, jonka osa katsojista ehkä tietää, niin se kehitteli semmoisen salaliittoteorian minusta. Silloin siis tällaisia vähän erikoisia juttuja. Ja silloin oli semmoinen joku salaliittoteoria. Onko Flat Earth-juttuja? No ei se ehkä niihin usko, mutta silloin enemmän tällaisia. Silloin semmoinen iso ydinvoimavastainen salaliitto. Ja sitten musta se rupesi kehittämään semmoista, että mä oon CIA:n agentti. Ja nice.
ja mä yritän niin kuin luoda jotakin uutta maailman uskontoa, joka alistaa ihmiset valtaansa. Silloin niin kuin tällaisia tosi korkealentoisia. Sitten mä ajattelin, että mitäs mä menisin käymään vaan ton kaverin luona ja kuvaisin sitä videoa ja jutellaan nämä hommat läpi. Niin. Ja sitten mä tein siitä videon, kun mä kävin siellä Petterin kanssa itse asiassa. Ai ja. Niin mun mielestä siitä videosta tuli, niinku, mä oon siihen tosi tyytyväinen. Se, oli niinku, se idea oli kiva, meillä oli tosi hyvät niinku, kohtaamiset ja sitten se on myös tarinankerronnallisesti semmoinen video, mihin mä oon aika tyytyväinen. Sitten on muitakin yksittäisiä videoita, johon mä oon tyytyväinen. Jos miettii vaikka yhteistöitä, niin mä tein Jyväskylän yliopiston kanssa semmoisen yhteistyön, missä mä kävin niiden tieteiden yössä ja pääsin kuvaamaan hiukkaskiihdytintä ja haastattelemaan fysiikan Onko Jyväskylässä hiukkaskiihdytin? Joo, siellä on iso hiukkaskiihdytin ja iso siis fysiikan kosmologian. Siellä tutkitaan kaikkia tämmöisiä juttuja. Okay. Ne tekee itse asiassa yhteistyötä myös ESAn, eli Euroopan avaruusjärjestön kanssa, mistä ne kertoi mulle ja mä kuvasin siitäkin videota. Niin tämäkin oli semmoinen, että ei tämä olisi ikinä auennut mulle ilman YouTubea. Aika mahtavaa. YouTube on avannut tällaisia erilaisia kivoja juttuja. Tosi kiva. Toki sitten myös mun kirjat, niin se, että mä oon päässyt tekemään kirjoja, niin kyllä mä ajattelin, että YouTube-näkyvyydellä on ollut iso rooli myös siinä. Että... No ei, puhutaanpa sitten kirjallisuudesta ja kirjateollisuudesta. En tiedä, onko se sana, mutta on se sana. Kirjabisnes. Kirjabisnes, niin. Onko kirjabisnes, on se minun kysymys. Joo, kyllä se on bisnes. Jos sä katsot suurimpia kustantamoita ja niiden liikevaihtoja ja toimintaa, niin kyllähän se on bisnes, jota pitää yllä. Siinä on sitten jännitteitä, että on ihmisiä, kelle kirjallisuus on niin kuin kaikkea muuta kuin kaupallista. Niin. Ja sitten on niin kuin kuitenkin kirjabisneksessä on kaupalliset tavoitteet. Että se on semmoinen jännite, minkä välissä se tavallaan elää se ala koko ajan. Mutta no joo, ajatellaan asia näin, että esimerkiksi mie tykkään tästä podcast-jutusta. Tämä on minusta kivaa, että tässä on niin paljon erilaisia hyödykkeitä sitten, että esimerkiksi minä voin käyttää näitä jaksoja omassa markkinoinnissa. Minä pystyn ihmisiä tutustuttaa itseeni, tutustuttaa sinuun. Joo. Tässä on niin paljon kivoja juttuja, mutta tämä ei itsessään ole niin business, ainakaan tällä hetkellä. Ainakaan tällä hetkellä, ja se on mulle ihan fine. Niin kuin, että siinä on niin paljon kivoja juttuja, mitä minä haluan tehdä, niin se ei niin kuin määritä sitä se, että tekeekö sillä rahaa, kuinka paljon ja milloin sillä tekee rahaa. Niin onko kirjapuolella samanlainen juttu, että onko siinä myös sen tekeminen, valmiiksi saattaminen, julkaiseminen, tuoko se jotain muita hyötyjä vai onko se ihan vaan niin kuin for the money? Niin no tavallaan tuossa niinku, riippuu vähän keneltä kysytään kirja-alalla. Että kysytäänkö kirjailijalta itseltään, niin silloin se harvemmin on business. Niin. Mulle se on kyllä niinku sisältö edellä lähtenyt. Ja kun mä kirjoitin tuon ensimmäisen tietokirjan, niin en mä ajatellut, että siitä voi saada rahaa. Niin. Sitten kun mä tein kustannussoppari Otavankaan ja sanottiin, että tähän kuuluu tämmöinen tekijän palkkio ennakko. Niin, että mä saan nyt niinku... Mä saan vähän rahaa siitä, että mä rupean kirjoittamaan tätä kirjaa. Se oli tosi niinku outoa. Ja sitten mä olin tullut yliopistomaailmasta, missä todellakaan ei makseta, niinku, kustantajat ei maksa mitään sulle tutkimuksista. Niin, mutta sitten jos tätä mietitään vaikka niinku kirjojen toimitusten ja muiden näkökulmasta, niin nehän saa niinku satoja kirjaehdotuksia ja sitten niiden pitää valita sieltä ne, jotka myy. Totta kai. Niiden täytyy miettiä sitä siitä näkökulmasta. Okei. Joo, ei kun mä mietin sitä, että kuka siellä käärii rahat, onko se kirjailija siis vai kirjailija onko se saa tosi pienen painetusta kirjasta. Kirjailija saa, jos esimerkiksi mun kirja maksaa kaupassa 30, niin mä saan 3 euroa painetusta kirjasta. Ja ne loput menee sitten kaikkeen kirjakaupan katteeseen, siis kustantaja. Esimerkiksi jos miettii mun sitä kirjaa, niin kustantajalla on ollut varmaan 6 tyyppiä, jotka on sen parissa työskennellyt. On ollut graafikkoa, kustannustoimittajaa, kaikkia ihmisiä, jolle pitää saada palkat ja sitten kustantamon pitää saada pientä voittoa ja näin, niin ei siitä sitten jää kirjailijalle kovinkaan paljon. Ja sitten äänikirjat on vielä muuttanut on silleen, että äänikirjoista jää vielä pienempi siivu kirjailijalle. Okei, eli äänikirjoista ei käytännössä... Alle euron per... Niin, no se hinnoittelumalli on vähän epäselvä. Se perustuu siis siihen, miten kauan kirjaa kuunnellaan. Okei. Mutta me, niin jos miettii kirjaa keskimäärin, niin puhutaan alle euron. Että vaikka sä kuuntelisit pitkän 10 tunnin kirjan, niin kirjailija saa siitä varmaan jotakin 70 senttiä tai jotakin. Että puhutaan tosi pienistä korvauksista, mitä kirjailija saa. Mutta minun mielestä se on ihan suhteessa kuitenkin taas siihen niin kuin fyysiseen kappaleeseen, että
jotenkin tavallaan se ei kuitenkaan, siinä ei kustannuksilta ole samanlaista rakennetta. Totta. Ja eihän se kuluttajallekaan maksa niin paljon. Niin, käytännössä melkein ollenkaan, jos olet jonkun tämmöisen suoratoistopalvelun jäsen, niin sä saat 20 kuunnella niin paljon kuin ikinä sielu sietää. Käytännössä kirjailijalle se vaan tarkoittaa sitä, että jos sä haluat elää pelkästään kirjoilla, niin sun pitäisi puskea niin kuin joka vuosi uusi kirja pihalle. Ja jos sä tietokirjoja teet, niin silloin sä tienat vielä huomioon. Romaaneilla tienaa vähän paremmin, koska niitä enemmän luetaan. Aivan. Että kyllä se aika kova homma on, että jos pitäisi niin kuin joka vuosi, joku kirjaa ei tosta noin vaan. Se vaatii aika paljon taustatyötä ja kaikkea. Että sen takia kirjailijat niin kuin pääsääntöisesti tekee myös sit jotakin muuta siinä ohella. Vaikkapa käy jotakin luennoimassa tai opettaa tai mitä ikinä. Just olin tuossa yhdessä projektissa mukana, missä on suomalainen kirjakauppa. Ja he kertoi siellä, että kirja on niinku tuore tuote, ikään kuin elintarvike. Että kun se julkaistaan, niin sen jälkeen sen arvo alkaa laskemaan. Se on kyllä ihan totta. Joo. Oli jotenkin mielenkiintoinen huomio. Se on kiinnostavaa. Sitten taas kiinnostavaa, kun mä tulin kirjamaailmaan Tuben kautta, niin Tube-video on vielä tuoreempi tuote. Onko näin? Se on pari viikkoa isosti pinnalla. Sitten häntä on aika pitkä, siis munkin videoita katsotaan vielä vuosia, mutta ei se määrä, mitä niitä katsotaan, ole kovin iso kuitenkaan. Mutta sitten taas mun kirja, minkä mä kirjoitin, niin kyllä se on niinku edelleen vähän pinnalla. Edelleen joku niinku puhuu siitä jossakin tai sitä ostetaan. Milloin se on julkaistu? Se julkaistiin 1,5 vuotta sitten. Joo. Että semmoinen niinku 2 vuotta kirja on vielä ihan hyvin. Mutta sitten se rupeaa kyllä laskemaan. Ja Tube-video saa olla aikamoinen, että se vielä 2 vuoden päästä pututtaa. Ja sitten tietenkin kirjat lähtee vähän eri tavalla, että toi meidän kirja lähti tosi hyvin, mutta sitten enemmistö kirjoista ei kyllä lähde kovin hyvin, että sitten ne unohdetaan aika nopeasti, valitettavasti. On. Mutta okei, YouTuben puolellakin on kuitenkin näin, että siellä ei niinku mitään dramaattisia hyppyjä tule enää jälkikäteen. Ei tule, ellei nyt sitten ole jotakin, että just sattuu tapahtumaan maailmassa jotakin, ja mä oon tehnyt siitä videon 5 vuotta sitten, ja sitten ihmiset löytää sen Google-hakujen kautta vaikka. Aivan. Mutta toki se portfolio mullakin rupeaa olla aika iso, että mulla on yli 800 videota, niin yhdessä ne kyllä sitten tuottaa sellaista pientä passiivista näyttökertaa ja tuloa koko ajan. Mikä on huonoin keissi, missä olet ollut? Huonoin keissi? Niin. Mistä on jäänyt kaikista huonoin mieli? Huonoin mieli. Pitää kyllä hetken aikaa siis. Siis jos mä mietin mun vaikkapa Tube-hommia, niin mä en tee siis vaikka sellaisista aiheista videota, jonka parissa mä en halua viettää aikaa. Niin. Ei ole sellaista, ei ole mitään videota, mitä mä katuisin varsinaisesti. Tai joka olisi tuottanut jotakin huonoja asioita. Niin, tai tuottanut huonoja. Toki on joitakin sellaisia yksittäisiä, että mä oon tehnyt jonkun videon tietyllä käsityksellä, että mä oon oppinut aiheesta enemmän myöhemmin ja ajatellut, että ton voisi päivittää ja ton asian voisi kertoa jotenkin eri tavalla. No yksi mulla oli semmoinen, mä on puhunutkin siitä, tein siitä videonkin, mulla oli tämmöinen metsäkeissi. Mä tein yhteistyön yhden tällaisen ilmastopäästöhyvitystoimijan kanssa, joka siis tarjoaa tällaisia puiden istutuksia. Okay. Ja se idea oli se, että mun kautta voi ostaa puiden istutuksia, ja sitten ne istuttaa ne. Ja se video sinänsä oli hyvä, aihe oli hyvä, idea oli hyvä, mutta sitten yksi toimittaja rupesi kaivelemaan sitä toimijaa. Niin. Ja selvisi, että ne ei ollut tehnyt niitä istutuksia silloin, milloin niitä olisi pitänyt tehdä ne istutukset. Sitten se toimittaja oli muhunkin yhteydessä, että tiesitkö sä hei, että tämä toimija, ei mun tarvitse sen nimeä tässä sanoa, niin jos kaivaa mun kanavaa, niin löytää kyllä. Ei ole istuttanut näitä puita, että mikä homma. Sitten mä sen toimittajan kanssa yhdessä, mä tein sen kanssa yhteistyötä ja lähdettiin selvittämään. Ja sitten mä sanouduin irti siitä yhteistyöstä, kun ei ne pitänyt sitä sanansa. No sitten siitä ei tullut kovinkaan isoa kohua. Se olisi voinut nousta johonkin lööppeihinkin tai johonkin, mutta se ei noussut. Siitä oli long playssa vaan hyvä semmoinen pitkä juttu. Mutta sitten se toimia jälkeenpäin. Siis ne selitti vaan, että korona-aika oli jotenkin aiheuttanut niille ongelmia ja ne ei vaan saanut niitä istutuksia tehtyä. Ja sitten ne laittoi mulle jälkeenpäin kyllä, että nyt nämä on tehty nämä istutukset, ne laittoi videot ja kartat, että tähän ne puuttuu istutettu ja hyvin vakuuttavasti. Sanoiko, että unohtakaa jo. Nyt ne selvästi on istutettu, mutta en mä sitä enää sitten. Siinä kohtaa oli maku jo mennyt siitä, kun kyllä. Tavallaan ajatellut, että nyt tehdään hyvää ja seuraajat mukaan tehdään hyvän tekemiseen ja sitten homma ei meikään. Sitten pako eesä, niin sitten onko se toimija vielä olemassa? On olemassa vielä, joo. En lähde nyt ketään tässä nostaa Framille, mutta mun kanavalta löytyy kyllä, jos kaipaa. Okei, se käy oikein hyvin. Jos nyt alkaisit tekemään sisältöjä
Mitä et tekisi? Minkä virheen välttäisit? Ai onko mitä mä oon niinku tehnyt aikaisemmin vai? Niin. Älä sano, että et ole tehnyt yhtään virhettä matka-aikana. Mitä mä en tekisi? No kun siis mä oon tehnyt virheitä, mä oon tehnyt niinku videoita, mitä mä en enää tekisi, mutta mä koen, että mun on pitänyt niinku tehdä ne, jotta mä oon oppinut sen, mitä mä haluan tehdä. Totta. Niin kuin puhuttiin tuossa alussa, niin mä oon semmoinen tyyppi, että tekemisen kautta mulle on aika paljon tää sisältöpuoli kristallisoitunut. Olen tehnyt jonkun jutun, niin kuin vaikka sen, että syön kaikki burgerit Frenzen Burgersista, niin mä tiesin sen jälkeen, että tämä ei ole mun sisältötyyppi. Mä jätän tämän Pynnösen Jesselle, että saa tehdä tämmöisiä sisältöjä. Mutta jos mä en olisi koskaan tehnyt sitä, niin voi olla, että mä en olisi tainnut. Voisit vieläkin miettiä, että edelleenkin mä mietin, että pitäisikö mun niitä burgereita nyt syödä. Olisikohan se minun juttu? Mulla on ollut muitakin tollaisia keissejä. Niin mä tein kerran sellaisen, olikohan se joku 100K-spessu vai 200, ei siis 100 tilaajaspessu tai 200 tilaajaspessu, että mä söin mun friendin kanssa sipulin videolla. 100 tilaajaspessu. Joo, sen kunniaksi syötiin sipulit videolla. Ei me saatu edes syötyä niitä. Voitko tehdä saman sitten kuin 300 000? Joo, voisin koittaa. Valkosipulin sen siellä. Siihen aikaan oli tubessa joku semmoinen syömishaaste trendi, niin mä kokeilin sitä sitten, mutta nyt mä tajuan, että ei tää niinku ole mun juttu. Tällä hetkellä tubessa näkyy trendinä ehkä, en tiedä onko Mr. Beast siihen osana, onko jenkkiläiset tubettajat siihen osana, mutta aikamoinen niin kuin extreme meininki. Se on totta, ja se isosti ja isolla rahalla. Niin. Joku Mr. Beast niin kuin käyttää hulluja rahasummia niihin tempauksiin. Ja Suomessakin on jo vastaavanlaisia. Kyllä, mitä sä oot siitä mieltä? Se on ihan siis, se on ihan viihdyttävä sisältötyyppi, mutta se on ehkä, siis se menee jo niinku TV-tuotantotasolle. Todellakin. Musta se ei ole enää sellaista niinku orgaanista tubea, mitä tube on joskus ollut, vaan se on niinku, tehdään vähän niinku TVtä YouTubeen. Kyllä, ihan totta. Ja se on niinku yksi sisältötyyppi. Kyllä. Ei siinä, mua ei haittaa, että semmoista sisältöä, mutta se ei ole kyllä niinku sellaista, mitä mä tekisin tai mitä mä itse kuluttaisin. No sä teet tietosisältöä, niin onko sitä kysytty esimerkiksi opetusmateriaaliksi johonkin? On ja on käytettykin. Tuohan on niinku mahtavaa. Joo, mä saan säännöllisesti siis oppilailta viestejä jossakin IGDM, että hei, meidän opettaja näytti tätä videota sulle. Sitten niitä on siis kysytty ihan niinku digitaalisia oppimateriaaleja. Esimerkiksi jossain äikän jossakin valmentavassa YO-kokeessa on joku mun video, ja sitten sitä pitää niinku analysoida kriittisesti. Oikeasti? Joo. Mä haluaisin lukea ne opiskelijoiden tekstit, mitä ne on kirjoittanut. Kukaan ei ole vielä uskaltanut laittaa. Nyt jos joku on tehnyt semmoisen, niin lähettäkää mulle. Lähettäkää. Mutta se tuntuu hyvältä. Niin. Ja tuntuu hyvältä, että opettajat on niinku ajan hermoilla, että ne käyttää YouTubea ja muuta. Ja sitten toisaalta itselle tulee ihan hyvä fiilis, että vaikka ei musta tullut sitä opettajaa, niin mä voin silti jollain tasolla edistää ihmisten oppimista. Ja että sillä omalla tekemisellä ja sisällöllä on niinku merkitys. Niin. Se on mulle ehkä ollut aika tärkeä. Mä oon aina mennyt aika niinku just silleen sisältö edellä, että mitkä on mulle tärkeitä arvoja, mitkä on mulle tärkeitä asioita, mä haluan viettää niiden äärellä aikaa. Ja se niinku monetisaatiokin on tullut vaan siihen ympärille. Mä en oikeastaan koskaan miettinyt, niinku, että voiko tällä elää vaikka, tai voiko tässä saada rahaa. Sitten vaan kun on tehnyt sitä asiaa, mitä haluaa tosi paljon tehdä, niin siinä on sitten samalla, mä oon ollut onnekas, että mulla on tullut se mahdollisuus, että mä voin myös niinku elää sillä. Sitähän se parhaimmillaan on. Niinpä. Miten tulevaisuudessa jatkossa, ootko ajatellut muita uusia aluevaltauksia muuta kuin tuon kirjabisneksen? Kirjahommat jatkuu, joo, kyllä. Kyllä mua niin toi yhteiskunnallinen vaikuttaminen on alkanut kiinnostaa yhä enemmän. Siis politiikka on alkanut Ihanko kiinnostaa. Totta? Joo, kyllä. Mitä sinä haluaisit siellä edistää? Ehkä just niin kuin mulle tärkeitä samoja asioita, mitä tubessakin. Siis koulu, sivistys, tiede. Semmoinen kuin tiedepohjan. Se, että päätöksentekijät ottaisi niin kuin tutkimuksen ja tieteen vakavasti ja pitkäjänteisesti, niin se olisi mulle sellainen. Koska musta tuntuu, että nykyään vaikka politiikkakin on semmoista, aika paljon sahaillaan niin kuin sellaisten trendien perässä, että jos jostakin asiasta herää joku, niin kuin vaikka nyt tämä raakkukeissi, se oli tosi ankea keissi, mutta nyt kaikki puhuu sitten raakuista ja nyt ruvetaan tekemään sitten lainsäädäntöä, että raakut pysyy turvassa. Aivan. Mutta niinku, sekin on vaan niinku syntynyt sen takia, että sattui tulemaan tämmöinen kohu. Mutta se, että olisi tyyppejä, jotka miettisivät niinku pitkäjänteisesti, että hei, me tiedetään tällaisia asioita tutkimuksesta, voitaisiko me näitä ottaa huomioon, kun tehdään lakeja. Mistä sä luulet, että se johtuu? Onko se niin kuin, että se suosio tulee sieltä, että niihin trendeihin vastataan? Onko ihmiset laiskoja tekemään asioita, millä ei ole suoranaista merkitystä vai?
No siinä on varmaan monia asioita. Yksi on ihan se politiikan raadollisuus, että jos sä haluat politiikkaa, niin sun pitää saada ihmiset äänestämään sua. Ja sitten se niinku vaalisykli ohjaa sitä tosi paljon. Aivan. Että siinä on niinku se muutama kuukausi aikaa saada ihmiset menemään sinne vaaliurnalle ja sitten voi lupailla kaikenlaista. Ja sitten kun sä oot päässyt sinne sisään, niin sitten taas tehdään jotakin muuta, sitten tulee taas vaalit. Että tavallaan se rakenne on semmoinen, että se ohjaa sellaiseen vähän lyhytjänteiseen ajatteluun. Mutta ei kaikki ole sellaisia. Kyllä siellä on ihan oikeasti sellaisiakin tyyppejä, jotka miettii asioita vähän, niinku, vähän ehkä isommalla syklillä visiolla. Mä en tiedä, mikä se niinku oma sellainen paikka siinä skenessä oli vielä, mutta mua kiinnostaisi siihen vähän niin kuin kuitenkin perehtyä enemmän. Eli sinua, niin kuin sanoit, yhteiskunnallinen vaikuttaminen, ehkä se sinun tekeminen on ollut tähänkin asti sitä. Että niin, kyllä mä koen, että se on niin kuin, sitä se on ollut. Mutta sitten toinen ihan, että mä voisin palata ihan hyvin myös psykologin työhön, ihan siihen kliiniseen työhön. Että jos ei se ole tehnyt psykologin työtä. Mä oon ehtinyt tehdä sitä valmistumisen jälkeen jo vajaa vuoden. Kerro siitä vähän. No se oli siis kliinistä psykologin työtä, eli potilastyötä. Tapasin ihmisiä ja tein semmoisia psykologisia arvioita ja sitten lyhyitä terapioita ja tällaisia juttuja HUSilla. Okay. Ja se oli tosi kivaa, mutta sitten se oli aika raskasta yhdistää se niin kuin täyspäiväiseen sisällöntuotantoonkin, niin mä sitten jätin toisen pois. Mutta jos nyt tämä kaikki romuttuisi ja ei tulisi enää mistään rahaa, niin sitten mä varmaan palaisin psykologityöhön. Miten psykologin työn raadollisuus siinä mielessä, että monestihan kun tullaan psykologin vastaanotolle, sulla on jonkinnäköisiä murheita. En tiedä, onko aina näin, mutta voi olla näin. Joo. Ottaako ne murheet niin kuin se psykologi itsellensä mukaan, vai voiko ne olla niin kuin ottamatta omille harteille? No siis tavallaan, jos miettii tuollaisen keskusteluavun vaikuttavuutta, niin se on kaikista vaikuttavinta silloin, kun ammattilaisen ja asiakkaan välille syntyy ihan aito vuorovaikutussuhde. Niin. Ja semmoinen kokemus, että hei, toi ymmärtää mua ja me voidaan yhdessä niinku työstää näitä, niin se vaatii oikeastaan sen, että sen psykologin pitää heittäytyä myös tunnetasolla siihen tilanteeseen. Ihanko totta? Että tavallaan niitä otetaan kyllä myös itselle, mutta sitten sitä työn ammattitaitoa on se, että sitten kun se istunto loppuu, niin sitten sä niinku kirjaat asiat ja sitten sä pystyt jättämään ne taakse ja siirtymään seuraavaan tapaukseen. Onko se mahdollista? Se on aluksi hankalaa, mutta siinä kehittyy, mitä enemmän sitä työtä tekee, ja se on myös vaihtelee vähän persoonan suhteen, miten helppoa se on. Ja sitten esimerkiksi psykologeille on lähes aina, käytännössä aina työnohjaus, missä sitten psykologi itse pääsee käsittelemään niitä tunteita, mitä on jäänyt häiritsemään. Ja se on kyllä tosi tärkeä osa sitä työtä. Et psykologit on myös ihmisiä, jotka niinku, niitäkin jää asiat häiritsemään. Koetko, että se ala on menossa johonkin suuntaan vai onko se stabiili, onko se kehittymässä? On se kehittymässä. Siis mielenterveyskriisi tunnustetaan tällä hetkellä tosi paljon ja tiedetään se, että ihmiset ei saa apua tarpeeksi. Ja se apu on, niin kuin, se on sellaista, niin kuin, että siihen on vaikea päästä ja sitten se on enimmäkseen jotakin lääkitystä sun muuta, joka on kyllä sinänsä tärkeää, mutta moni tarvitsisi enemmän just vaikka terapeuttista apua eikä saa. Se on menossa varmaan siihen suuntaan, että jatkossa tullaan tarjoamaan enemmän niin kuin lyhyitä terapioita tosi aikaisessa vaiheessa, koska sehän menee yleensä silleen, että ne ongelmat pitkittyy, sitten sä vasta niin kuin pääset kauan prosessin jälkeen johonkin pitkään terapiaan, mutta jos heti alkuun, kun ihminen tulee vaikka sairaalaan ja valittaa ahdistusta, niin jos niin kuin heti pääsi sitten 10 kerran lyhyt terapiaa, niin se voi olla, että se ratkaisi sillä, eikä se sitten niin kuin pitkittyy, se eikä olisi tarvetta semmoiselle pitkälle terapialle. Niin, että se juuri syy ei menisi liian kauaksi. Just näin, joo, että heti päästäisiin niin kuin nopeasti puuttumaan siihen. Toivotaan, että siihen suuntaan joo, päästään. Se ainakin sen pitäisi mennä mun nähdäkseni siihen suuntaan, ja on semmoista niin kuin trendiä ilmoilla, mutta saa nähdä. Hyvä kuulla. Joo. Kiitos Ville vierailusta. Tärkeiden asioiden äärellä teet duunia, teet hienoa työtä. Oli ilo saada sinut vieraksi. Kiitoksia, tämä oli oikein ihana keskustelu. Kiitos. Yes.